mä oon nimennyt tämän näyttelyn Locukseksi, joka viittaa latinankieliseen ja sitten paikkaan. Itse asiassa se idea siinä paikan tavallaan käsittelyssä on semmoinen, että paikassa tapahtuu meidän elämä ja tapahtumat ja tunteet ja kokemukset ja kaikki semmoiset, eli se on elämismaailmaa lähinnä niin kuin paikka, ja sitten paikkaan tavallaan visuaalisesta, jos puhutaan niin avautuu maisemaan, ja sitä kautta yritän tavallaan niin kuin maisemataidetta tuoda semmoisen pienen elämäsmaailman otoksen ehkä gallerian sisälle niin kuin tämän paikan käsittelyn kautta. Ja sitten näissä itse asiassa mulla on 2 isompaa työtä, 2 hyvin pientä työtä, ja näissä 2 isommassa työssä niin niissä on vähän sama asia, että noiden taulujen kautta mä oon kuvannut maisemamaalauksen metsäpalosta, jota mä oon maalannut siis. Sen jälkeen varmaan metsä mustuu, taulu mustuu ja sen jälkeen metsä katoaa ja taulu katoaa. Eli siinä on niin kuin tavallaan nuo tyhjät raamit ja sitten tuossa viimeisessä osassa tulee olemaan tuhkaa. Niin tavallaan se on se, mikä sillä hetkellä siitä metsästä jää jäljelle, mutta sehän tietysti onneksi sitten aina jotain uutta syntyy niin kuin sitten, mutta tällä hetkellä se nyt on vähän tämmöisessä dramaattisessa tilassa. Ja sitten tässä toisessa työssä mulla on vähän sama idea, että se metsä se ei ole enää pystyssä se metsä, vaan se on niin kuin näin horisontin tapaisesti niin kuin pystytetty. Ja silloin tavallaan se mun idea on siinä, että se perspektiivi tavallaan katoaa, että mihin kohti sä voit kulkea, mitä kohti sä voit nähdä, että tavallaan se sun näkökulma katoaa, koska perspektiivi ei ole aina se sama, mikä se oli aika aiemmin.